Hei, mä oon Olli Pitkänen Amico Työkykypalveluista. Tässä on mun kollegani Satu Mansikkamäki. Ja me Amico Työkykypalvelut järjestetään muutosturvavalmennuspalveluita irtisanotuille. Ja muutosturvavalmennuksen tavoite on se, että irtisanottu pääsee työllistymään mahdollisimman pian irtisanomisen jälkeen. Irtisanominen saattaa olla uusi ja ahdistava tilanne, mutta meidän valmennuksessa järjestetään organisoituja jaksoja, missä voidaan miettiä, miten tämä tilanne voidaan käyttää mahdollisuutena. Tullessasi valmennukseen me räätälöidään se palvelusisältö sulle yksilöllisesti. Me kuunnellaan sua ja kohdataan sut ja sun tarpeet. Ja sen lisäksi me etsitään yhdessä niitä vaihtoehtoja, miten pääsisit parhaiten eteenpäin. Valmennuksessa me voidaan yhdessä etsiä vastauksia siihen, että mitä sä haluat saavuttaa ja mistä sä tiedät, että sä olet edennyt. Meidän valmennuksen teemoja on muun muassa henkilöarviointi, analyysi ja kykytestaus, työnhaun asiakirjojen päivittäminen, työnhaun taitojen päivittäminen tähän päivään, osaamisen kehittäminen, yrityssuunnitelmat ja meillä on käytössä myös meidän konsernin headhunting-palvelut. Valmennuksessa me autetaan sua tunnistamaan sun osaamista ja löydetään päämäärä,